Okei, mun käsi! Ja siis jos joku pelaa jotain juomapelejä, niin aina kun joku sanoo jotain vittua siitä, niin voi juoda. Eli Keimo sulkee silmänsä hetkeksi. Silmät kiinni nyt! Munasta kiinni nyt! Mä oon tullut sun syliin täksä jaksa. Mä oon nyt sun syliin. Mä kerron sit kun sä saat kattoa. Oret, mä pistin tää. Pakko kurkkiin. Älä nyt vittu kurkkiin! Se kurkki, me hakataan sut. Me hakataan oikeesti, jos sä kurkit. Streamis. 3, 2, 1, 0! Oh yeah! Mitenkään näistä ohjaimista se minun pitäis käydä? Siis me palataan ensinnäkin kooppina tätä kuulemma. Joo, kyllä. Rasmus selittää idean. Nyt me pistetään Keimo ja Retris. Parhaat kaksi. Pelaamaan Octodadia. Retris on siniset jäsenet ja Keimo on punaiset jäsenet. Sitten bumper or A to grab. Painakaa ne vittuu siitä! Unlock the cabinet. Kummalla on avain? Kummalla... Sinisellä avain. Sinisellä on avain. Joo. Se pistetään siihen reikään eikä housuihin. Ja mä nyt tähän fiitlaan tää. Pistä sitä nyt sen. Ylempi kans. Ylempi kans. Ylempi kans. Perus lauantai ilta. Tästä tulee, niin, täst tulee niin paha mieli kuin jollekin vielä. Joo, tästä tulee. Perus lauantai ilta reikään. Niin. Se vaan pistää. Yritsääks te nyt? Kummalla avain? Missä vitun... Tosta nyt. Se on siinä ylhäällä. Tää hohtaa tossa. Ja mä en huomioinut sitä. Laita nyt siitä tässä. Joo. Vittu. Se oli niin. Sitten vetäkää kaappi auja. Ei, mitä te teette? Kaikki paskaa. Osaatteko te pelata tätä peliä nyt? No kyllä niin. Mä avaan. Noin, mä avasin se. Mä, siis mä avasin se. Okei, okay, nyt on teetöntä. Ei, mitä te kaadatte? Hei, juhlapöytä. Mä pelän teidän omat häät. Mis mun tukseen on? Se on lautanen. Siis minun lau vieläkin tyyny kädessä. Sen tyyny voi päästä irti tässä vaiheessa. Mistä mä päästä irti siitä? R1. Niin, tai painat A-ta. Älkää painata sitä nappia. Painetaan, siitä tulee bileet. Kaikki sileä. Kato kun mä treenaan. Et nyt mene sinne. Eikö dressing roomissa? Eikö nyt mennä sinne? Ei, mä haluun painaa tota nappia. Et vittu paina mitään nappia nyt saatana. Ei oo vielä bileaika. Mennään tänne näin. Starting! Ekaks häät. Ensin häät, sitten bileet. Sitten bileet. Noniin. Noin. Mut hei, oikeesti, paina tota nappia. Mä... Älkää painako sitä nappia. Paina. Ei vielä oo bileet! Paina sitä nappia! Ymmärräks sä, ettei oo bileet vielä? Paina nappia nyt, helvetti! Eikö nyt mennään tänne nyt ensin? Siis painetaan nappia. Siis kuin tunnollinen ihminen voi olla? Tajuut se vittu, että sitä painetaan sit kun bileet tää aikaista, miten bileet nappia. Nyt se menee po... Mä en tiedä, mutta mä otan tän taulun. Miks sä otit sen vittu taulu? Koska taulu vittu siitä. Eikö nyt meillä löytyy meidän tuota solmia? Ei se nyt tää alkaa. Niin. Ai se on tuolla. Mennään sinne. Joo joo. Ei se tietenkään. Liikutat sitä jalkaa eteen. Varokaa bananikuoreen. Älkää varoita sitä. Voi vittu, vedettiin lipat. Pistä jalkaa toiseen eteen. Vittu gorilla radio. Niin. Lights out! Gorilla radio! Osaat sä laittaa se vittu päälle? Tää on yllättävän vaikea laittaa solmia. Se ei mene sun niskaan! Koitetaan nyt kääntyä, että mä saisin sen. Vitun persäreikä. Helvetti nyt. Anna tänne sen, niin mä laitan vittu. No mä heitän sen vittuun. No niin, näin se laitetaan vittu, ymmärrän. Vahingos. Mä otan tän messiin. Etkä osaa. Niin sun tarvit tarttua joka kerta. Vittu, kaikki vaan tarttuu mukaan, vittu mustalainen osaa. Wow. Mä tarttun tikkuun. Wow. Shots fired. Oho. Noniin. Aika vakatun settiä. Noniin. Potkatet kung fu. Everybody was kung fu fighting. Noniin, noin vittuu siitä. Noniin. Me saadaan paljon lahjoja kyllä. Get to the chapel. No siis, get to the chapel. Noin. Sit sit käytävästi ilman, että yksikään kukkaruukku menee. Oh, siis, Se on koko rivi mennyt. Oikeastaan täältä. Nice. Domino. Oikeastaan täältä. Noniin. Sun jalka. Mun jalka. Sun jalka.
Moni vähän oikeesti. Meidän vaimo on kyllä ihan hotin näköinen. Meidän vaimo on kyllä ihan saatanan tyhmä. Pakko sanoa. Joko se on tyhmä tai me ollaan vitu hyvin huijaamaan. Missä ei vitun sormu? Siis katsotaan tosta laatikosta. Vitu laatikosta. Tässä laatikosta. Tossa on laatikko. Se ainut laatikko, mitä siinä näkyy. Niin. Noniin, sulla se... Anna se... Sä löit sun vaimoas. Noniin. Se ei oo keittiö. Okei, no niin. Ei mä käsky mut tänne sohvalle. Apua! Ai! Suoraan mun jalan päälle. Jesus. Keimo, sun jalka. Sun jalkaa siellä takaa. Joo, joo, saatana. Liikutat sitä vitun jalkaa niinku olis jo. Kattokaa sitä äijää, se on niin darrainen. Miten meillä on lapsia? Mitä vittuu? Miksi en huomannut siinä vaiheessa, kun vitu saatana lonkero, vitu oktopuskyrpä tulee? Siis mua eniten hämmentää se, että no... Oktopuskyrpä? Niin. Mua eniten hämmentää, että ne on normaaleja ihmisiä. Ehkä toi äiti on pettänyt. Annetaan sillä aamukusulla. Hei, make some coffee. Muuten, ei voi olla vittu mun lapsi. Annetaan, vedetään niitä äpäriin turkkaan. Eikö nyt niitä äpäriin lähtiä? Mennään sinne. Äijä donitsi. Ei oo vittu mun lapsi. Nyt Keimo. Eikö mennä takaisin ohuani? Tehän sitä vittu kahviin. Kahviin sit kun äpärät on hakattu. Kahviin voi heittää lasten päälle. Joo, tosi jos on kuva, tehdään kahviin. Tai susta ei voi ikään tulla presidentti enää. Maitoa hei. Jumalauta Keimo. Joo joo. Vähän suuntaan. Tossa tai vitu. Jääkäppi on. Nyt hakataan ne saatana lapset. Miksi siellä on sushi? Kuka teidän isä on? Kuka vittu teidän isä on? Se ei oo minä. Who's your daddy? Who's your mother? Who's your daddy? Who's your daddy? Kato sillä maitoa nyt sillä äpärällä vittu. Mutta tää on kyllä yllättävän vaikea. Lyö sitä sen vitun kankun kanssa. Tule tänne lapsi. Keimo nyt jumalauta viikon saatana. Keimo vai? Sun jalkaa siinä. Joo joo vittu. Kerrankin sinä se. Joo, vittu. Tää vittu pöytä jättää hyökätä mun kimppuun saa. Mä muistan, kun mä olis pakaatin mun keittiön pöydän ympärille. Ei sit kyllä mitään tullu. Ei tullu. Nyt jää kahviin. Ei onnistu. Nyt se käsi siihen kahviin, hei jumala. Joo, joo, ota. Missä on kahvi? Vai pitääks mun kaikki? Se on se muijan kädes. Aha, niin onkin. No niin, hyvä. Lyötitte naamaa sen kanssa. Ei just itseä, se ei muijaa. Kahvi vittuu siitä. Muija on tottunut tähän toiselleen vuonna, niin se ei vittu. Miettikö tämän muija, minkä takia noin koko paikka on paskana? Oh yeah, baby! Oh yeah! Come on, baby! Come on, have a little hanky panky! No niin. Ota käsi pois. Ei tarvitse. Ota sormi pois. Ota sormi pois hellaltaan, kultaa. Tannakko mä... Nyt laitan sen tuohon. Mä laitan sillä aikaa rinnin. Et joku yks saa edes ruokaa. Se ei oo noin vitu äpärä ainakaan. Missä ei? Älä nyt vittu heitä sitä sinne. Ota ne helvetti pois sitä. Jättäkää se grilli. Voi vitu grilli. Noniin. I'm a grill. I'm a fire. Meidän molemmat kädet. Selän takaa. Päästä irti. Se löytyy sitä poikaa. Poika. Se poika ajaa. Nyt se jalka pois. Käsi pois grillistä. Tonne noin. Vedä sä sitä perästä. Miks on mun pallo kädessä? Mä tiedän. Enkä tiedä. Pallo vittuu. Nyt pallo vittuu siitä. Leikkaa se oma ihan. No ei oo niin helppoa. Jalka on yliarvostettu. Ei mulla jalka, mulla lonkero. Mä oon Octofire. Octofire. Tää menee itse asiassa niinku yllättävän hyvin. Mä oon pettynyt siihen, miten hyvin tää menee. Kohton puskat. Kohton miukka puskuris. Huomaa, kuin hyviä kavereita me ollaan Keimun kanssa. Joo. Olette parempia kavereita. Trimmataan kukka puska kanssa. Ei. Lupsistu. Siinä on hei yks. Nyt se kirves sen siihen, nyt laitetaan koko perhe hankeen. Siellä on kirves. Koska ei viinaa juo. Kaksi siihen. Noin. Sit mä lyön sitä. Nois! Se on sellainen backhand tarve. Sit toinen. Mä tykkään miten sä oot niinku selän takaa. Eiks mä tiiä, mä vien ton puit vittu aina tälleen. Mä lyön sen. Puu vittuu jonnekin siitä. Aha. Näinkö niitä puita hakataan? Ottakaa joku ihan vattakostartti. Se on siin koripallon takaa se viimeinen. Jaa. Mä laitan potkin vähän noin pois. Se kaatu sitä päin. Peppu seksi ajaa. Tee, kato toi. Whole family. Millainen perhe sulla on?
Mulla on paras perhe. Jesus fucking Christ. Läppäperhe. En mä viitti nuolla sen korvaa. Älä nuolla mun korvaa. Hengitä tästä syanidia. Kiitos, kiitos Jeesus. Jeesus. Älä koske radion jamaa. Laula. Okei, okay, no, laula. Vähän rauski, please. En mä rauski. Mennään meidät välistä. Siitä vaan, siitä se vaan. Se kannustais meitä kahta tässä nyt. You're the best! Around! Nothing's ever gonna keep you down, you're the best! Muuta se around! Mitä helvetti? Nä munat ensin. Mitä tapahtuu? What is going on? Aika varmaan. Te voititte pizza! Te voititte pizza! Ota pizza! Teitte pizza! Deluxe deeper pizza! Tämä yksi tyyppi sanoi, että näin ensimmäisen kertaan Refliksen so fucking hot. Ja sit sen profiilissa sanoi, että my life belongs to PewDiePie. Noniin. That Milk Company. Okay. Kuulostaa epäilyttävää. That Milk Company. Mit sen äbärän murat, Joko? Noniin. Murat. Ei nyt saa huora turpaan kyllä. Silloin kolme laatikkoa jo niitä. Mitä helvetta? Läski. Sä et tarvi näitä mitään vitun muroja. Sä et tarvi näitä muroja huoraa. Olen mä en näitä Twitter-päivä, niin niitä 65 tullut lisäädessä koko ajan. Joo. Nois! LV2V. Lue pari äänen. Otetaanko me hashtag itsari? Hashtag itsari. Otetaan itsari. Otetaan kaikki ottaa nyt itsari. Hashtag itsari. Hashtag itsari. Mä oon näinpä. Mä en tiedä, miltä kuva näyttää, mutta sä päästä hyvä. Ei jumala! Koko ajan vastaan. Mitä vittua tai kuvaa? Ottakaa teki itsari, pistäkää siihen hashtagin LV2V. Siellä on oikeesti ottakaa. Mä halutaan nähdä millaisia paneja meillä on. Mä halutaan nähdä millaisia itsarit. Joo, mä pistän meidän oma itsarin tonne läppäviä Twitteriin, niin pistäkää siihen. Siihen vastauksessa. Anna palafrangin. Vedä sitä. Vedä sitä. Se on sun käsi. Täytyy ottaa molemmat kädet. Ota molemmat. Molemmat kädet. Täytyy saada se pisin. Yli. Yritetään niinku ihan pohjaa. Molemmat pohjaa. Työdetään sisään. Ja sit vedetään 1, 2, 3. Nyt sisään. Ulos. Eikö niin, sitä pitää pitää jalkojen kanssa. Eli pitäkää sitä kiinni, molemmat tatit niinku... Okei, eli jalat myös. Niin, jalat myös. Keimo, keimo. Nää taisit, mä taisin nähdä nää kaikki. Meillä se ei ollut noin jäykkä. Pumppaa nyt saatana. Pumppa sykkeelle. Ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös. Tää ei oikein toimi. Hiljaa. Rui!